Lähtitkö silloin kanssani järvelle? Suukataisin hänelle malki. Vanha kaipaus. No. Anteeksi, herra Jäger. Uusi sisäpuhelin on kai viallinen, joten Niina ei pystynyt ilmoittamaan tulostani. Onko paha hetki? Hetkinen vain, Pete. Aloitan juuri taukonikin tässä. Olen kyllä Anders Borgula. Puutossektorilta, herra Jäger. Borgulla? Aivan. Mitäs miehellä on sydämellään, Anders? No, en jaksanut odottaa sitä kehityskeskustelupäivää, joten ajattelin, että voisin lähestyä henkilökohtaisesti. Älä pidä vanhaa miestä jännityksessä. Niin, on ollut kollegojen kanssa puhetta taukojen tekemisen puutteesta, ja ajattelimme TVn hankintaa kahvioon. Anders, poikaseni. Tiedäthän olevasi etuoikeutettu jo olemalla Cashmakers-korporaationin palkkalistoilla ja Suomen kaltaisessa vätyksiä paapovassa sosiaaliturvakehdossa. Näytän muutaman kuvan tässä Düsseldorfin kuuluisimman nahkurin pajasta, missä teinitytötkin nylkevät nisäkkäitä vaikka kuukautiskipu raivolla. Katsohan aitoa pioneerihenkeä. Mutta herra Jäger, tämähän on rikollista lapsityövoiman käyttöä. Miten tämä liittyy tämän firman toimintaan? Siten, että kiittämättömyytesi takia sinä ja kollegasi pesette kahvikuppinne tästä lähtien noilla urbaaneilla pikkukäsillänne. Ikkunahuoneen ignis lähtee varausiksi juurikin nyt. Mitä? Mä en jaksa enää täällä mäkkäripalkalla kumaralla mitään pujoparta kapitalisteja. Vittuu tää sun menkakiko rammi mäkkisi sun kivihakkuajan käsityksestä duunista! Tuo oli vitullinen virhe, Anders. Seuraapa poika tiikerin silmää. Anders, siinä metsästän. Anders, siinä metsästän. Mitä toi on? Kun setä lyö sua silmää. Nyt kävi Anders näin. Ei tule telkkaria. No, nyt kävi näin.